Tässä videossa mä esittelen jimpan harjat. Ne harjat, joita mä yleensä käytän jimpalla, on tässä HW Poulun harjakassissa. Tämän harjakassin etupuolelta löytyy verkollinen tasku, sitten tällainen vetoketjullinen vähän isompi ja sitten täällä reunassa vielä kolmas tasku. Ja takana on myös tällaisia pienempiä taskuja. Tähän kuuluu kaksi tällaista kantakahvaa plus sitten tällainen olkahihna, jonka voi kiinnittää tänne. Se huono puoli tässä, että tässä ei ole mitään vetoketjua, millä tämän voisi laittaa tässä ylhäältä kiinni. Tässä harjakassissa ei ole kovin paljon harjoja, vaan ne, joita mä kaikista eniten käytän. Ja harjapakista löytyy sitten kaikki muu. Ja tämä on ehkä mun suosikkiharja. Tämä on jouhiharja. Tämä on tosi kätevä harjan ja hännän selvittämisessä, koska tämä ei katko jouhia. Ja pölyharjana meillä on tämä John Whittakerin pölyharja. Tämä on osoittautunut hyväksi ja tällä saa kaikki pienetkin pölypallerot irti hevosesta. Seuraavaksi pehmeä harja. Tämä on Lamisellin tämä muotoiltu harja, joka siis menee hevosen muotojen mukaan, kun harjaa taipuu tälleen. Tämä on ollut tosi hyvä harja myös. Mä tykkään tästä. Tämä on ehkä mun lemppari pehmeissä harjoista. Tämän saa hyvin pidettyä myös puhtaana, että hän ei jää silleen kiinni nuo kaikki liat niin kuin noihin muihin harjoihin, että niitä ei saa niin hyvin puhtaaksi sitten. Tässä on meidän kaviokoku, ihan tällainen perus, jossa on toisella puolella harja. Viimeisenä täältä laukusta löytyy ihan tavallinen kumisuka, jolla on hyvä sitten ratsastuksen jälkeen vähän hieroa ponia. Tosi kuraisella säällä tällä saa hyvin kaikki murat irti hevosen turkista. Tällainen on sitten meidän harjapakki. Tämä on varmaan jo sen 5 vuotta vanha, ollut ihan alusta asti meillä. Ja kuten huomaatte, lukko on mennyt rikki. Eli tätä ei kauheasti tästä kannella, jos ei halua tiputtaa kaikkea. Tällainen on sisältä ihan tavallinen harjapakki. Täällä on siis ne harjat ja muut tavarat, joita ei niin kauheasti käytetä. Otetaan vaikka tästä pienestä lokerosta täällä. Täältä löytyy turvajalustimen, nämä turvajalustimen kuminauhat ja nyppimiskampa, jota ei kauheasti ole käytetty nyt, kun mä oon jimpalla vaan kasvattanut sitä sen harjaa. Sitten on ihan perus tämmöiset pienet sakset. Tällainen tavallinen kaviokoukku. Ja hokkiavain. Itse harjalokerosta löytyy kaikki meidän loput harjat. Tässä on esimerkiksi tämmönen kumisuka, hieronta suka, mikäli onkaan nimeltään. Ihan tommosia pieniä niinku harjaksia tuossa noitten nyppylöitten päällä. Tälläkin saa hyvin kuraat irti, jos on tosi muraista. Sitten tässä on meidän vanha pöläri. Tää tuli jimppa mukana. Siinä lukeekin jimppa, joka on vähän haalistunut. Tää on vähän tällainen elämää nähnyt, mutta tää toimii tosi hyvin. Ja tää on tällainen tosi hyvä peruspöläri, jolla saa niinku suurimman osan liasta irti. Sitten toinen tämmönen vähän rähjäisen näköinen. Nämä harjakset ei oikein pysynyt hyvänä. Tämmönen kova harja. Tätä mä käytän yleensä silloin, jos hevonen on tosi likainen ja kurainen. Tällä lähtee hyvin kaikki sellainen vähän pinttyneempi lika irti. Sitten pehmeä harja. Tämäkin on tullut jimpan mukana. Tämäkin on jimpan mukana tullut tämmönen piikkisuka. Me saatiin näitä kaksi. Toinen oli punainen ja toinen sininen, niin tietenkin mä otin tämän sinisen käyttöön, kun sininen on vähän niin kuin meidän väri. Sitten tätä mä käytän pääharjana ja muilla vähän herkemmillä alueilla. Tämä on tämmönen pehmeä jouhinen harja. Tullut jimpan mukana myös. Sitten tätä käytetään yleensä, kun pestään jimpan jalkoja. Jos ne on tosi kuraiset, niin tällä saa hyvin pestyä. Tämä ei ole mikään oikea hevosharja, mutta hyvin on toiminut. Sitten Biltemasta tällainen
harja, jossa on keskellä pesusieni. Tätä me käytetään silloin, kun me pestään jimppaa. Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, tällainen sekatavarahokero, mistä löytyy yhdet kuluneet tallihanskat. Ja sitten täällä on tällaista lasten hyttyskarkotetta, joka on jo aika lopussa. Sitten täällä on juoksutusdelta. Tällainen harjakivi, joka on jo aika loppuun kulutettu. Täällä saa hyvin talvikarvan sitten keväällä pois. Sitten on vetramilja haavoihin. Kumihanska, jonka sisällä on purkki pikiöljyä. Tällainen tosi vanha kypärä. Huppu, tai mikäli onkaan hyvä käyttää talvella silloin, kun pitää suojata muutakin kuin vaan korvat. Ja toiset tallihanskat vielä kärsineemmän näköisemmät kuin nuo edelliset. Kumihanska. Ja sitten hokkeja. Sellaiset harjat meiltä löytyy täältä. Sitten on tietty jotain yksittäisiä harjoja, jotka on varastossa, mutta niitä ei käytetä jimpalla juuri ollenkaan, niin niitä mä en sitten esittele.